Joo, nyt on purkusenssin saanut tämmönen vanha labralaite. Täällähän on näköjään ihan selvästi ammattiteknologiaa. Varmaan 70-80-luvulla, veikkaan jotain 70-luvun alkua, kun on tehty. Meinaa vipukytkimetkin on tämmösiä ihan vanhan mallisia, tai mallisuus nyt on varmaan ihan sama, mutta että väri on vähän eri. Tämmönen jokseenkin luonnollisen värinen. Mä en tiedä mitä toi on, jotain keramiikkaahan toi on. Ja vielä kaiken lisäksi avattavia ruuvilla helposti. Sitten tuli pikkukasa taas ruuveja tuossa lisää. Siinä on rikkaa ruuvia, mutteria ja kaiken näköistä peltiklipsiä, mitä nyt tuleekaan. Ja vähän europaikkaa tosta saadaan kiinteästi pari sulakkeella varustettua. Ja sitten tämmösiä jatkovarsia, näille on aina käyttöä, jos jotain laitekoteloita tai muita tekee, niin piirilevyt saa sitten joko vähän ylemmäs tai sitten vähän alemmas. Et tykkään ehkä enemmän näistä pienemmistä, jos mulla on näitä lisää sitten täällä. Esimerkiksi missä nyt on tää mallimerkki, esimerkki täällä tässä nyt esimerkiksi tällaisia pienempiä vähän sen, niin saadaan, ei tarvi ihan, jos ei halua pellin niin kuin alareunaa laittaa. Tommonen laite tuli tossa nyt purettua sitten. Kotelon mä säästän ihan sen periaatteen vuoksi. On, tai no en mä tiedä tarviiks tot säästää aika. Täällä on torkseja käytetty, ei kun kuusiokolomuttereita anteeksi, niin ei oo avainta, en löytänyt tähän hätään, niin aika herkällähän noi oli ruvimeisselin kädellä, kun vähän vinoon laittoi, niin jo lähti sitten, ja pientä lediä ja mitä. Tää nyt tämmöstä aika yksinkertaista vanhan ajan teknologiaa, siis mä en tiedä miltä vuodelta nämä on, mutta että ainakin ammattilaite on kyseessä, siis laboratoriolaite käyttöä ainoastaan, tai siis kai sitä nyt muuallakin. Mä en sitten mitä nämä on, tämmöiset muoviklipsit, näitäkin voi joskus tarvita jossain. Kaikki pitää nyt tuo talteen ottaa, kun ei nää tilaa vie ollenkaan, niin kyllähän näitä jos purkaa satoja kappaletta, niin alkaa sitten tilaakin viemään, mutta että tälleen nyt alkuun, mitä nyt näitä on täällä, onhan mulla nää rasiat kyllä täynnä silleen, että kaikennäköistä komponentin palasta, niin ihan hieno homma. Sitten olisi vielä pari muuntajaa tossa. Tää on niin vanhaa menetelmää kumminkin, että tässä on käytetty ihan kuulkaas tässä on käytetty siis teippausmenetelmää, niin kuin huomataan, aika tuommoista niin kuin luonnonvapaata meininkiä suorastaan. Hienoahan se on jo, eikä tässä nyt tietysti sillä tavalla, niin parit muuntajat ajattelin sulakepesiä, niin mä en viitti edes ottaa. Ei nyt vaikea. No joo, sama ne nyt on kiskossit pois, mutta että kun on helposti avattavissa niin, tai otettavissa pois, niin mua huolestuttaa tää juottimen kärki, kun tässä on nyt aika monta kertaa tullut tehtyä silleen, että ei oo tää, kun ei oo nytkään märkä tässä, niin täytyy nyt vähän ravistella ja sienihän nyt menee pahaks tossa, mutta ettei se nyt haittaa tossa mä päivän päälle, että milläs tää nyt on kiinni? Tässä on 10 volttia, 230 volttia sisään, 10 volttia pihalle ja 1,6 ampeeria, 50 hertsiä. Millä tää on kiinni? Herran jumala siis. On muuten mielenkiintoinen. Nykyään kun noit pistetään noit muuntajiikin, niin nää on näin helppoa nää vanhat, kun tää vanha tinakin tää lähtee ihan tosta noin vaan, niin ei tässä mene aikaa, kun ihan pikku hetki, niin tää on saatu pois tämmönen mökky. Et tossa oli nyt 4. Toikin on itse asiassa valittu tosta, että tossa pystyy niinku laittaa. Mä en tiedä, onko se otettu pois vai onko siihen laitettu kenties. Mä luulen, että siinä on laitettu. Pystyy ilmeisesti laittamaan. Tässä on sama homma tässä toisessa, että tästä lähtee ihan tää vanha kunnon tinakin lähtee tästä. Tässä on jotenkin jännästi tehty silleen, että tän muuntajan tää toinen seinämä on tälleen vähän tässä niin kuin tän levyn niin kuin ulkopuolella. Vaikka täällä toisella puolella on tilaa vaikka muille jakaa. Niin silti on vaan niin kuin ulospäin laitettu jostain syystä. Tai siis, niin toihan on vielä ruuveilla kiinni, mä en aukaise sitten.
tulee näitä ihania ruuveja meille lisää. Niitä on muuten jossain kohtaa meillä alkaa olla noin niin paljon noita, mulla on isot kasat tuolla nyt ruuveja, niin täytyy erotella kaikki ruuvit erikseen, peltiruuvit ja näin poispäin, niin saadaan laittaa sitten yhtiin laatikkoihin ja yhdet tietyt ruuvit. Sitten jos editään jotain tiettyä ruuvia, niin me löydetään saman tien. Ne mullahan nyt kaikki tuolla sekaisin lähinnä, että en ole jaksanut alkaa laittelee, niitä on niin paljon, että laittelee. Täytyy kyllä myöntää tähän hommaan vähän huonoja meisseleitä on käytös kyllä. Häjäre. No. Järeempää. Mut se on hienoa, mitä mä itse arvostan tässä ammattielektroniikan puolella, niin tää on selkeetä. Siis tää on tosi selkeetä tää homma. Esimerkiksi tässäkin, niin tää on sen verran vanhaa tietysti, mutta että tässä on ihan selkeä, että tää piirilevy on älyttömän iso ja tähän on lynkätty niinku pari komponenttia. Tää on jotenkin niin kauniin näköistä. Tässä on niinku selvä rintama, mitä tässä tapahtuu. Tästä niinku näkee, kun katsoo. Tää nyt on poverikortti, mutta ettei silleen kun verrataan ehkä tällaisiin. Mennään tämmöiseen niinku toisenlaiseen korttiin. Täällä on ihan sama homma, että täällä näitä piirejä on löyty niinku vieri viereen. Tätä sama rytmi jatkuu täällä. Just niinku vertaillaan ja muuta vastaavaa, niin sama homma. Tai sama homma täällä. Tää on nyt tietysti vähän erilaista, mutta että mitä nyt tosta purettua on tullut, niin piirejä mä en ala purkamaan, kun mulla ei semmosia työkaluja ole, millä mä saan pois käytännössä helposti. Mä en jaksa nähdä vaivaa niin paljon, niin rytmiä on. Tai semmoista niinku statiikkaa käytännössä. Statiikkaa. Semmoista tietyn tapaista semmoista niinku, no, miten tän nyt sitten sanos? Semmoista niinku sävelmää, säväystä, kun jotain niinku tekee tai katsoo, niin se näyttää kauniilta. Siis mun silmään ainakin. Mä en tiedä teidän silmään näyttääks tää nyt mitenkään kauniilta, mutta varmaan harrastajan silmään sitten ehkä enemmän, mutta et kumminkin niin huomattavissa on semmoista niinku mun mielestä, että tää on niinku selkeä, että tää on hieno kattoo, ihan niinku katsomallakin. Tästä niinku älyää. Mut se, että jos sä otat jonkun tämän päivän DVD-soittimen auki ja alat sitä kattelemaan, niin siinä ei niinku mun mielestä jotain. Ei sen puoleen, että se on nykypäivää, vaan niin se siinä on se vika, että kun se on jotenkin niin semmoista epäselkeetä jokseenkin. Siinä on nyt sitten toinen samanlainen, vähän isompi kooltaan nyt sitten sinällään. Ja Koskiva tietää, minkä maalaisia nämä mahtaa olla, että Ismet-merkkisiä, onks tuttu? Joo, sellaisia. Niillä saadaan tehtyä kaiken näköistä kyllä jossain kohtaa, kun tarvitsee, että siinäpä se nyt sitten, otetaan nuo sulakepesät, kun tää on niin hyvä tää. Ja sitten, että näistä vanhoista nämä lähtee, kattokaa nyt, näin. Hän sen pitää lähteä sen komponentin. Eikä sitä, että sä nitkutat puoli tuntia sit yhtä niinku hommaa. Tästä mä niinku tykkään. Sen takia nimenomaan, kun tää on selkeetä. Ja että nää lähtee tälleen niinku yhdellä sormella pois. Mä tarviin kyllä pinsetit tässä hommassa. Tosta muuten palaa kädet, koska kuumenee noi langat tuolta. Tuntuu, että nämä pinsetit on vähän ehkä liian hienosäätö hommat sitten tällaisiin hommeleihin, kun näissä pitää kumminkin yrittää. Yrittää nostaa tätä, mutta että et saadaan hyödynnettyä hyviä komponentteja kyllä kerrassaan. Se on niinku ihan mahtavaa kaikin puolin, että on. Tässä nyt on oikein kiinni tuossa.
saadaan jo hyödynnettyä komponenttia aika mukavalla tavalla tässä, kun ihmetellään ja tehdään näitä hommeleita. Kauheeta, kun se oli kuuma. Taas toi toinen vielä tuolta. Täällä on jotain. Rasvaa tässä. Mä en tiedä, tuliko se tosta juottimen tota niin. Tuliko se tosta kolvin tota niin. Kärystä vai mistä, mut että. Noi, siinä nyt on sitten tämän päivän purroukset sitten kerrassaan valmiin. Kyllähän siitä taas komponentteja osia saatiin. Näitä voidaan oikeasti hyötykäyttää. Mulle ei ledejä ole kauheasti. En mä nyt näillä tee oikeastaan tässä kohtaa, mutta jos joskus johonkin tarvii, niin ledejä. Nääkin on vanhoja kuin taivaat. Että. No, otetaan nyt nää pois kerta, kun nää tässä on tyrkyllä. Niin. Ne lähtee kumminkin tästä, kun me otamme näitä vaan. Ei tarvitse nähdä. Vau, se polttaa aika mukavasti. Vaivaa näissä vanhoissa. Tää on ihan toista tää ottaminen irti näissä. Tää tina jotenkin sulautuu paremmin tähän, kun ei tarvitse kun nyppästä vaan, niin se lähtee tosta. Ja että se on kuuma. Tarvitse kun nyppästä vaan, niin se lähtee tosta ihan saman tien. Ja tota noin niin. Tätä ei kannata kokeilla kotona, sit palaa muuten sormet. Yksi liitin siihen nyt jäi. No otetaan nyt se viimeinenkin sit siitä, ei kätänyt niin tarkkaan. En tiedä tarviinko ikinään, mutta että on tyrkyllä, niin otamme sen talteen sieltä nyt sitten. Kerta se siinä otetaan, niin tyrkyllä on. Otetaan toi viimeinen, sitten tuossa oli vielä yksi tota, niin, diodi. Niin. Nämä on laitettu sille, nämä on tolleen rypistetty tonne. Alle tolleen jännästi, että on taivutettu toi, että se polttaa kyllä mukavasti. Meidän palaa sormet, ellei saman tien nyppäsi. Nyt on otettu, oikeastaan tässä ei nyt ole enää kun not kaapelikenkiä täällä, tai näitä vastaanotto, mitä nää nyt on sitten, kengän pohjia tässä kohtaa, ne oman sano, omin sanoin, niin noilla nyt ei tee mitään käytännössä, mutta siinä nyt on sitten levy. Lähtisiköhän noi. No ei muuten tahon lähteä välttämättä noi. On tähän levy laitettu alun perin nää. Joo, ne ei lähe. Se oli siinä nyt sitten. Joo, sellaista. Eiköhän tää tästä aletaan nyt sitten vähän lajittelemaan ottamaan pieniä valokuvia tästä ja semmonen operaatio tällä kertaa.